Ja sitten päästiin ensimmäisellä erällä, ensimmäisen loukkaus tässä erässä matkaan, niin näyttää sieltä, että miten puikko ottaa ainakin naiteli Noora Lottinen Sirja kiinni. Kuinka johdolla siitä tullaan, sitten tulee Noora Lotta. Ja Milja Puikka, paremmin 4 metrin aikurina tunnettu tyttö, tuo tätä joukkoa aivan ennäköisen voittoon. Sitten tulee toinen aikuri, se on Noora Lotta, ja sitten on 104 Jenni Jo.